Täällä on Melissa Petsops. Ja Chloe Petsops. Nyt me näytetään ekaan, tai meidän joululahjat. Mutta ekana me näytetään nyt mun joululahjat. Ja nyt ekana Petsit miittikö, mä oon kyllä tehnyt erikseenkin jo videon. Eli ekana on tää sisakissa, tää on ihana. Laitetaan se tonne pitkälle. Sitten on tällainen ihana luppakorvainen kani. Sitten tällainen lintu. Ja tällainen hamsteri. Ja sitten nämä kaikki 7 tuli samassa pakkaus. Sitten tällainen chinchilla. Tai mikä toinen onkaan, se on sama. Ja sitten tällainen ihana, tai siis ei niin ihana, mutta siis kuitenkin. Ja sitten vielä tällainen koira. Ja sitten toi oli se iso pakkaus ja siinä tuli mukaan. Tää on otettu ihan kaupasta. Siitä tuli niinku tällainen aika iso juttu. Se on tällaisia meidän niinku huoneita. Niin. Sitten vielä vähän pienempi pakkaus ja sitten siitä tuli sellaisia mukaan jotain palloja, jota mä en nyt näytä, koska niitä mulla on niinku miljoona. Niin. Tällainen majava, tällainen läpi. Ja söpö uudeksi petsyksi. Ja tällainen toinen chinchilla. Ja tällainen koira. Ja sitten vielä se sellainen, jonka mä sain mummilta tai joka vielä näytetty. Koska mä latasin sen videon ja sitten vasta mummi tuli tuomaan meidän joululahjat. Ja tiikeri tai joku mikä tää onkaan, joka kiiltää tosta. Ja siinä tuli mukaan tällainen. Mä en oo ihan varma, että tuliko tää sen mukaan, mutta tää tuli sen mukaan. Ja sitten vielä tää kaikista ihani vetsi, joka osaa Melissa Petsobsilta. Niin, se on epäostilattu, se on tämä ihana määräpäivä. Tää sekoitetaan aika hyvin siihen 508 tai petnäyräkohda, tai en mä muista mikä numero, mutta on oikeesti se joku, mikä se oli 1021 tai joku. Nyt mä näytän mun toisia joululahjoja, jotka ei siis oo petsejä. Mä sain korviksia, mutta niitä mä en nyt näytä, koska yhdet on mun korvassa ja toiset on sit toisessa paikkaa. Niin. Ja sit mä sain sellaisen nimikorun, jota mä en tietenkään näytä, koska mun nimi sit saa tietää. Ja sitten nyt mä näytän muita. Joku tällainen. Niin, joku tällä kissajuttu, mä en oikein tiedä. Ja sitten värikyliä. Tällaisia. Tällaisia pussia. Ja sitten on tällainen kirja. Kuinka viksu koira sinulla on, testaa ystäväsi? Joku päivä. Ja sitten tällainen juniorikokkijuttu. Korvaipsi. Ja sitten tällainen vikkeelijuttu, jota voi värittää, tuossa on noin värit. Ja sitten vielä tällainen top morel, niin mä näytän vähän tätä. Se alkaa niinku laulaa tolleen. Mitä ei laulaa, mitä? Mä taisin näyttää mun kaikki joululahjat. Joitakin ehkä on vielä puuttunut, en mä muista. Mun mielestä tuossa oli mun kaikki. Ai niin, ja sitten on vielä mikä tää on. Hei, kun se olikin mun synttärilahja, no nyt näytään sitten Melissa Petsobsilla joululahjat. No, mä en hirveästi saanut noita joululahjoja, koska mä sain yhden isommankin lahjan, minkä te kohta näette. Mä näytän eka niitä vähän pienempiä lahjoja. No siis, mä sain 2 Simsin lisäosaa. Toinen on tää unelmaduuni. Niin, ja toinen on Paratiisisaari. Joo, ja sitten mä sain tällaisen rannekellon, koska se mun edellinen on rikki. Joo, ja sitten mä sain tällaisia jotain helmiuttui mun mummilta. Joo, ja
Niin ja sitten mäkin sain tällaisen niinku, nimikorun. Mä en nyt näytä niinku sitä sisältöä, koska muutenhan mun nimi paljastuisi. Mut se on siis oikeeta hopeaa, niinku toi Chloe Petshopsinkin on. Joo, ja sitten mä sain tällaisen korurasian. Tää on vähän tällainen isompi niinku. Ja sit mä sain 2 lahjakorttia. Toinen on niinku tällainen Seppälän lahjakortti, sisältää 40 €. Sen mä sain mun toiselta mummilta. Ja Chloe Petshopkis sai niinku Kultajoutsen lahjakortin. joo, niinku myös siltä toiselta mummilta. Mä en sit näyttää sitä, koska mä unohdin oikeastaan. Joo, me muistettiin se vasta äsken. Ja sitten mä sain myös toisen lahjakortin niinku tonne jonnekin S-ryhmän kauppoihin. Mä en oo varma paljonko tää sisältää, mut siis me käydään sitten kattoo tuolta kassalta, kun me käydään jossain sellaisessa kaupassa. Ja nyt mä näytän se vähän isomman lahjan, jonka takia mä en saanut niin paljon lahjoja muuten. Niin, ja muuten mä sain myös säkkituolin, senkin mä voin näyttää. No niin, eli mä sain tällaisen säkkituolin ja Chloe Petshops istuu siinä just tällä hetkellä. Ja siinä on myös Luka. Näytän ihan kohta sen isomman lahjan. Mä unohdin vielä 2 sellaista toisenlaista lahjaa, jotka on vähän pienempiä, mutta onneksi ne tuli nyt mieleen. Mä näytän ne. Ja eli siis mä sain tällaisen mun parhaalta kaverilta. Ja tämän mä sain myös mun toiselta mummilta. Sitten mä sain siltä toiselta mummilta myös sen suklaakonfettirasian, mutta se on mun mielestä syöty. Niin sitä mä en voi nyt näyttää. No niin, ja nyt mä näytän vähän isomman lahjan, joka onkin tässä mun vieressä. Eli HP:n tietokone. Tää on ihana, koska mulle koskaan ei ollut tästä niinku isoa tietokonetta. Joo, se on niinku tällainen. Siinä ei ole niitä sivunäppäimiä, mutta se ei haittaa, koska mä en oikein tarvi niitä koskaan. Ja joo, tää oli siis vähän isompi lahja. Sen takia mä en saanutkaan niin paljon. Ja sitten me saatiin myös yksi sellainen yhteinen joululahja. Ja se on niinku tällainen. Tehtaan raamihelmetä, tässä on hyviä kappaleita. Joo. Siinä on esimerkiksi niinku... Tuoppalainen. No, joo. Ja mitä muut siinä on? No kai vähän niinku... Sitten siinä on Antti Tuiskuu. No jotain, ja sitten siinä on se joku Sitskoni aivan. No niin, tässä oli meidän tämän vuoden joululahjat, tai oikeastaan viime vuoden, koska eilen oli uusi vuosi. Niin. No, moikka!